Tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me pelataan Among Us! Noniin, ekaan peliin siitä. Groove Mate, mitä vittu se on? Oho. Mä voin käyttää venttiileä. Noniin, nyt lähdetään speedrunnaan nää jutut. Noniin. Noniin. Oh. No niin, mitä tuolla on? Mitä vittua? Täällä on joku kuollut. Mitä Noniin. Nyt pitää äänestää jotakin. Joo. No niin, en mä ymmärrä tätä peliä kakaa, mut nyt pelataan. Noniin. Tää on ihan helppo nää tehtävätkin on, niin ei näitä tarvitse tehdä mitään ollenkaan. Noniin. Noniin. Taas joku kusitteri kuoli. Äänestää vaikka toi on varmaan se imposteri. Noniin. Lentääkö? No, onko se? No ei ollut. Oi. Enää 3 vielä jäljellä. Miten tää? Oi. Noniin. Nyt taitaan tää. Oh shit, nyt tuli tämmönen joku juttu. Mä kyllä menen kahvikupposet keittää välit. Oi vittu. Tää on kyllä ihan paskapeli. Pyrkälö!